terve. Vittu. Tässä on niinku Kyrä paska niinku vittu ohjelma ja mä oon niinku tää vittu palikka tuolta vitusta ja sit meillä on vieraana toi Pate Kustajärvi. Otetaan sisään vittu. Terve. Vittu, mitäs äijä vittu? Kukas juhlaa vittu? Vittu saatanat! Skoet out. Perkele! Vittu ruvetta! Koko meillä on yhtä paskaa nykypäivä. Mä kuulen, että se on tosi niinku huonosti asioita. Mennyt vähän rankemman puolelle tuon bailaamisen kanssa. Sä oot niinku vetänyt pilveä, hasaa, kokistaa, heroiinia, viinaa, bissee, Tupakkaa, kaljaa, juomaa. naisia, koiria, lapsia. Oliko sun niinku muuta? Mikä sä oot ajanut tähän tilanteeseen? Mä oon tosta tähtien vessaan, että se vaan käyn oksentaa niinku sillä on mennyt vittu sit. Itses tämmöstä haukuttua, et se on Montti Staraa tämmöstä, tää on niinku mun haasteella ja sit Ei tullutkaan vielä lapsi eli paska. itku eli paska vittu, et se ei missään mitään sit mun paska saa. Vittu minkälaisia paskoja ottaa tänään haastattelua hommiin vittu perseelle. Tää on tää saatana. Palikka mongolissa Espanjan perää aukossa. Vittu meni niitä mandariinia syömään. Marokko takaa. Paljon se niinku mitään, siis tsiikainen vittu. Siis mitä tajun mistä? Mistä? Siis sä oot niinku tehnyt vuoden levyn tässä taas täällä. Kyllä joo, 2 kyllä. tunnissa 74 kappaletta. Kyllä, 2 tunnissa meni ja mä osaan laulaa ne 2 sekunnissa. Se on koko kesto on levyllä 2,5 minuuttia, niin että siinä on 700 kappaletta. Se on varmaan aika HC. Siinä on niinku, nekin on väärät käynyt niinku vähän jotain Eli- juttuja tässä luottaneet. Kyllä joo, se on Pate Kustajärven debyytti oli Kusta päästä. Joo, mä muistan sen, kun se ei oikeesti, hän aiheutti semmosen reaktion sitten. Aiheutti erektio. Erektio. Hyvin monessa päässä. Niin, monessa päässä. Joo, tosiaan tää ensimmäinen levy. Tää on viimeinen levy, minkä minä teen. Meikä kuolee kohta tää alkoholin-yrkitykseen. Oh, joo. Tuli suoraan sairaalasta tää. Selvisin tuossa matkalla, niin vetäsin 2 pulloa nelosta ja 7 pulloa Kosken Karvajärven Suomi-piina pullon, mikä on nyt puolivälissä. Ei tullut vielä missään. Mä muistan lukeneen jostain, että sulla on niinku 14 maksa menossa. On joo, sekin on tämmönen kuin jalkapallo, vittu paisuu. Ja yöllä kuuluu pamaan, kun se kävi vaihtamassa sen toisen. Jaa. Siis osaat sä niinku ite vaihtaa sen vähän? Mulla on tosiaan kotona aikamoinen lajitelma erilaisia maksoja kaapissa. Ja sieltä saa aina valita joka tilanteen. Se on kuulemma keräilyt niitä maksoja. Kyllä, se on Mä punaisia ja muistan, sinisiä. silloin kun oli vittu JRM makson myytävänä 13 miljardilla ruplalla. Sä olit ostanut sen itsellesi. Pitääks tää niinku paikkansa vai onks tää niinku sitä huhuosasta? Se on pelkkää huhu, että yleensä nämä jututhan niinku lähtee leviämään kuin kulo valkea. Ei tarvii kun pierästä, niin ne sanoo, että jätkä se on jonkun paska jossain jonossa. Joo, mä oon kokenut tuon saman monta kertaa tuon Goa, kun mä käyn Goa. Että medialle terveisiä, saadaan perse silmät, että loppuun Niin, saa mut siis- perättömiä juttuja. Kuitenkin, mä oon käynyt Goalla. Terveisiä. Goa. Goa Ei hieno missään aika. muualla, kun sä tulet kuseksimassa Senaatin torilla. Vittu on... Mitäs vittua sä eräät oot? Mulla enää Mä en saatana helvettiin tää. Mulla on enää kysymys. Jos on saanut soittaa biisiä, niin pullosta tulee päähän. No vittu mä soitan. Minkä kappaleen mä soitan? Vittu alkaa huippaamaan. No se on 3 vuoteen pitää. Pelkällä viinolla saatana elänyt. Tosiaan tyhjään maahan kun vetää, niin lopulta niin se tulee suoraan niin alas. Kerrankin joudun kusella juomaan, niin pullosta tuli saman tien toista päästä ulos. Missäs minkä biisistä sä? Nytkin mulla menee munasta leppusa, kun se pussi, että saa kusta silloin, kun tekee mieli ja tarvitse vessaa.
Se on Kustajärvi ja sitten jotakin. En mä tiedä, onko se niinku... Tää on tämmönen herkempi biisi. Viinaa perkele! Naisia! Saatana helvetti perkele! Vittu, että ottaa aivoon tämä persläve elämä ja artistin paska. Artisti maksaa omat viinat ja saatana toistenkin välissä palaisi. Perkele persettä! Antakaa viinaa, tuumeita, persekarvoja! Tää tulee sitten periaatteessa vähän kesken, mutta... Joo. Mut nyt on tosiaan pakko lähteä junalla Turun kautta Helsingin keskussairaalan kautta Sivasta ostamaan 200 pulloa keskiolua. Joo. Tähän päättyy tää lähetys tästä nyt ja näin sitä pois tähän. Eikö teillä ole varaa ollut ostaa... Gotcha, vittu. Ei oo varaa ollut ostaa enempää ohjelma-aikaa. Tää 100 rupua paska show. Mitä vittu?